laitoit someen, että sä olit vaihtanut valmentajaa ja sulla oli Tom Hibbert oli sun uusi valmentaja. Joo, se Miten sä, mistä sä joo. löysit kyseisen kaverin? No Tomia on ehkä seurannut jo pari vuotta niin somessa, että tiedän niin kaverin ja vaikuttaa niin pätevältä ja tutustunut hänen historiaan ja vähän niin mentoreihin, että hänellä on niin hyviä opettajia ollut, että samassa niin linjassa omien niin näiden ajatuksien kanssa niin sanotusti. Ja mietin alkuun, että olisin ehkä lähtenyt itseään valmentamaan, mutta sitten mä mietin, että no ehkä mä haluan silti tähän jonkun ulkopuolisen silmäparin niin katsoa tätä omaa toimintaa, että siihen saa se aina niin ulkopuolisen katseen. Ja toisaalta ihan hyvä, että lähin ottamaan ulkopuolisen, että kyllä on ollut semmoisia reenejä, mitä en varmasti olisi itse tehnyt, jos ei olisi ollut niin valmentajan niin ohjeessa niin sanotusti, niin kyllä ne kampaa nyt jo hedelmää omasta mielestä. Osaatko sanoa jotain, vaikka yksi esimerkki semmoinen, että mikä tuli sulle niin Mm. kuin ihan uutena juttuna? No siinä on ollut aika paljon niin takaketjulle liikkeitä. Et Tomi osaa sillä hyvin suunnitella ohjelmat, että sitä palautuu kuitenkin, ettei kroppaa ihan muusina, mutta se silti niin kuormittaa niin hyvin paljon. Et siinä on ollut paljon niin esimerkiksi selän ojennuksia, mahdollisimman paljon eri kulmista, hyvä huomenta liikkeitä, kyykkyjä on ollut aika paljon erilaisia variaatioita, ja tempotyötä, se on ollut itselle ehkä uusi, eli tarkoittaa, että hiastaa liikkeitä, saattaa vaikka tehdä 5 sekuntia alas tai 5 sekuntia jopa niin ylös liikkeessä, niin se mahdollistaa sen, että se käytettävä kuorma on niin paljon pienempi, mutta silti saadaan niin stimulointia sinne lihakseen ja voimantuottoon huomattavasti enemmän, ja myös palautuu sitten nopeampaa, kun ne kuormat on niin pienempiä. Kyllä. Mä katsoin just, että se Instassa, että sillä on paljon niin kuin just alle 105, alle 90 urheilijoita, että vähemmän sitten noita niin kuin avoimen sarjan. Joo. Et tietenkin totta kai se aina valinnassa vaikuttaa se, että minkälaisia, tai valmentajan valinnassa minkälaisia on niin tuloksia saanut muille ja minkälaisia urheilijoita on niin tallissa. Niin sanotusti on, sillä hänellä on niin tämä 90 top 10, niin useampi kaveri esimerkiksi valmennuksessa. Joo, että se CV silleen kunnossa, että Mm, mm. joo, mielenkiinnolla kyllä niin katsotaan, että onko siinä mitään, sitten tietysti, onko se Englannissa vai Skotlannissa, että mä en katsonut sitä Joo, tarkemmin. taitaa olla tuolla Englannissa, Briteissä asuu, eli Onko siinä mitään on, ongelmaa tai sellaista, että te ette kuitenkaan mm. näe kasvotusta, että se on aina sitten ei ainakaan puhelimen vielä, kautta? ei ainakaan vielä ole tullut mitään ongelmaa. Totta kai kun uusia liikkeitä on tullut paljon, niin ehkä kaikkea ei niin ymmärrä välttämättä, mitä tarkoittaa joku uusi liike, mutta Tomo on aina hyvin niin nopea vastaamaan, että jos laittaa viesti, niin kyllä melkein saman tien tulee niin vastaus häneltä siihen. Ja myös niin löytyy verkostoa siinä mielessä, että jos joku ongelma tulee, niin hänellä niin löytyy kaveri, keltä niin kysyä konsultointia esimerkiksi. Että itsellä oli tuon selän kanssa oli pientä loukkaantumista, niin siihen löytyi heti ohjeet, niin kuin, että mitä tehdään. Joo. Tuosta tosi monihan noista esimerkiksi tuon avoimen sarjan brittikisailijoista niin valmentaa myös itse. Mä en Mm, tiedä, Suomesta ei hirveästi, en tiedä onko kukaan niin kuin, käyttääkö niitä esimerkiksi tai muuten, mutta varmaan tulevaisuudessa niin mm, haetaan sitä valmennusapua sitten enemmänkin muualta, että nyt se on hyvinkin mahdollista, kun on kaikki somet ja muut, mm, mm. minkä kautta voi sitten valmentaa. Niin. Joo, jos katsotaan, hei, sulla oli toi Nordic Strongest Man oli tulossa 25.5. Joo, Vajaa, vajaa pari kuukautta. Jos kyllä. katsotaan ihan lyhyesti vaikka nuo lajit, ja miten sun valmistautuminen on mennyt tähän asti? Joo, tosiaan mä tuosta alkuvuodesta aloitin Tomin kanssa valmennuksen ja meillä oli tavoitteena mennä sinne Skotlantiin, joka oli tämä Euroopan Pro Strongman kisa, eli tämmöinen vähän niin kuin kutsukisa alle 90 kavereille, niin mulla alkoi tuo selkä vähän reistailemaan siinä alkuvuodesta sitten
oikeastaan tämä oli ensimmäinen niin semmoinen loukkaantuminen itselle tämän 14 vuoden historiassa, jos se voi sillä tavalla sanoa. Mutta se oli tietyllä tavalla vähän omaa tyhmyyttä, missä se meni, että mä tiesin kyllä se, missä se otti niin ärsykkeen, eli oli ehkä vähän alipalautunut ja sitten aloin tekemään maastavetoja ja panin liian tiukan puvun päälle ja mulla alaselkä pääsi vähän semmoiseen huonoon asentoon siinä, mä tunsin siinä sarjassa, että ei ole hyvä nyt ja tein sen silti, niin se vähän niin pääsi ottaa siinä alaselkä vähän pyöristyi ja pääsi ottaa vähän niin löysää, jos voi sillä tavalla sanoa, että se ei ollut kovin tiukkana, kun tehtiin maastavetoa, niin se meni niin siinä se selkä, alaselkä ja se oli semmoista jumppaa, että aina kun oli maastaveton reeni, niin se meni jotenkuten ja sitten taas meni 2-3 päivää aikaa palautua sen selän kanssa siitä ja sitten tämä ralli niin jatkui jonkun kuukauden verran ja yhtenä kivireen päivänä sitten se meni vielä pahemmin ja se niin tuli niin kipeäksi sitten, että se ei enää palautunutkaan viikossa se alaselkä. Ja sitten mä sanoin Tomille, että jätetään nämä Skotlannin kisat pois. Se oli joku kuukausi ennen niitä kisoja, niin Tomi sanoi, että ihan samaa mieltä, että ei kannata lähteä sinne. Ja jätettiin ne kisat pois ja sitten tuossa kävin ihan kuvauttaan se alaselä, että sai tietää mitä siellä on, että kuinka paha se on se loukkaantuminen niin sanotusti, niin selvisi, että ei se onneksi niin paha ollut, että siellä oli vähän niin kuin normaalia rappeumaa ja sitten pari semmoista ei niin vakavaa pullistumaa, eli ei mitään niin isompaa. Ja sitten vähän kevennettiin siinä kuukaudeksi, jätettiin niin tämmöiset maastavedot, raskaat nostot pois ja paljon tämmöistä tempotyötä, just askelkyykkyjä ja seläojennuksia, niin nyt kyllä tuntuu, että se leika on niin parempi kuin ennen loukkaantumista, että se meni kuukaudessa suurin piirtein ohi tämä homma.